tehdä jotain eri väristä, tehdä jotain suikaleita. Haluatteko te kirjoittaa ylös noihin lappuihin, että mitä vaatteita te otatte? Mä lähden kohta kotiin. Joo. Kiitoksia tästä päivästä. No niin, moi moi. Joo, aamuvuoro, nähdään. Omat teepaidat ja sikonkin huilut. Muutenkin Tämähän pyörii siinä. Tuo mies tuolla. Joo, ja noita saa käyttää. Niin, se on vähän ehkä. Varmaan pyörii siinä. Tää pitää olla pikkusen Ja mä uskon, että siinä laittaa sitten tahansa, niin kyllä se No kun mä Tässä oon mennään. pahoilla, niin me ei ole saanut muuta, me unohdettiin se, niin sitten nyt sitä ei kerätty saada. Viimeistä kertaa ennen kenraalia. Tai niinku kenraaliharjoituksen kenraaliharjoitus Niin. menossa. Lahja, älä huoli, mä en kuva nyt. Mä löysin sen Kuvan yksi itteeni. on hukassa. mutta missä on Marita? Miltä vaikuttaa? Ei ne meinannut. Hyvältä vaikuttaa. Tosi hyvältä. Lahja harjoittelee, kunhan ei kuvaa. Joo, ei kuvata, kun me täällä vaan katsotaan, että mikä tässä on. on kahdessa. Pidetään tällaista Se välivaihetta, katsos kun tosi kuinka me ollaan ylpeitä. kaksoisleuan puolelta kuvattuna. Niin. Jutilan sukuakin vähän rillataan. Mutta hyvin tää täällä sujuu. Mikä se on? Sanoppas jotain viisasta. Viisas. En mä osaa. Ei tarvi. Kamerassa, joo. Terve Kerttu. Vaikuttaako hyvältä? No niin. Oli vähän suorituspaineita. Niin, no. Kuvataan tätä suoritusta. Niin. Mutta ei haittaa. Sitten mulla on tuolla myöskin niitä kasvomaaleja, jos joku haluaa harjoitella maskia jo. Mulle tulee siive. Siivet. Niin, katso kun siitä Miten me voitaisiin taikkua. Niin, kyllä. Joo. Joo, kuuluu siivet. haluaisitko sä No, näihin jotain mestari, miltä meno maistuu? koristeita? Tää hyvältä näyttää. En minä niin. Niin kuin tuolla Ja aika velhoja. imaltelee. Kiitos. Näin on tarkoitus. Yleisö on polvillaan. Tulee olemaan polvillaan. Toivottavasti. No niin, nyt laitetaan, ettei lahja